Jaha, terve vuo. Nytpä ollaan teillä taas Pärnäsen korjaa. Joo, terve. Niin. Hitsetään tuo Primeran katto nyt tuolla rataa kisko siihen, niin se tullaan umpeen. Joo. Rataa kiskon pätkäsi. Ja tosiaankin koneemman sanoi, että ihan tuolla mikille, niin osasin hitsata umpeen. Niin minä en rupea sitä tuolla lastikpattingilla tai muilla tukkimaan. Voi olla, että se pakkasella ei ole tuonne pättiin. Niin. Niin turraatta se. Mä otan tuon akun kengän sitä irti. Missä se on se? Oh. Mites tämmöstä olis käyttänyt siinä? Peltilätkä. Niin, vaikka pienempikin palaa. Eikö se sovi sinne jäädä? Soppi sen jep. No. Sinä ei ole, no sen voi, että ei hirveän koholle, jotta sopii tuo sisävalo. Ne oikeastaan muuta ei. Mutta hän siinä tullut. Aku ja i. Kuin kuumasta tarvitsee. Tuosta se, no, se riittää, kun minä miinus navartaan. Joo. Lähtikin helppi. Very easy. No, minä panen tuon kiinni. No oikeastaan sitten tien sen jälkeen semmos, että minä käytän tämän katsastuksessa. Ja sitten käyn sieltä hirvoselta niitä muaalia. Ja muaalla on sitten pakkeloi sitten tuon viimeisen tuon syvimmän tuosta ja muaalla. Ja tähän voihan, mulla on se konepelti on tuolla, niin voihan se. Tää otin jo sen napaa. Otin joo, ja. Minustapa on easy. Mä luottin niistä naapurista, kun tämä ei varmaan estä sitä. Ei estä. Sehän ei... No, mitenkä pitkä se nyt on? Tuommoinen on se. Niin. Jos panis puupönkää sieltä tämän. Joo. Puu päälle. No on siinä nyt semmonen... Ruupi. Olisiko se mennä niinku... Tästä ja sitten tänne tämmönen ällän muuta. Tämä on aika pitkä. Joo, eli se menisi nuu. Joo. Tässä pitää tämmönen... Joo, noin se menisi aika hyvää. Rimaa sinne. Tarvitaan puusta. Puusta, pehän puusta katto. Katto tuli. Niin, sepalta katto tulitti lahti. Nostetaan tuolla kurottaja. Kurissa ongelmissa mulla on, että minä tuolla puikolla, mutta ehkä ei kannata. Puikolla mennä ylä. Ottaa vähän isompi reikki, kohta saa oikeesti kattoluukut. Joo, tässäpä ollaan metsämmin auto Nissanin kimpu. Terve, terve vuo. Hitsataan nyt umppain sitä koneman hitsoa, minä katon. Nee, umpimalli. Turvakaarilaite. Tuolta löytyy menee, että olisikohan se just sopia. Rimaa. Tämä tällä pöydäkkeessä. Se aika hyvin tuntuu tuo kuperan niin sopivan siihen. Joo, no
tunnen vielä tuollaisen. Tällä on paperia. Niin pitäisikö siihen panna vielä paperia välillä? Tänne vielä. Vähän nostaa. Vähän semmonen kyy. Se jossain asennossa sopii siihen aika hyvin, mikä pyörittelin sitä. Se on vielä tänne tullut. Se olisi tuossa. Nyt olisi niinku... Tieltä ne kyy ili. Pikkusen on tämä liian kaara. Tuossa. Onkohan nyt? Olisikohan nyt aika lähellä? Tuossa on auki. Tieltäkin näkyy. Tässä pitää vähän ulos. Se on vähän kaarena. Nyt. Tuossa tästä näkyy ilma vähän tuosta. Mutta entä jos sen... Reikä ei oo. Entä jos sen panis nyt siitä vähän kiinni ja sitten tuosta tasso. Täältä ei näy kyllä ilmaa. Joo. Tuossa, tästä se on niinku, kun se on tänne päin se pelti, niin se on vähän kaarella. Mutta jos sen tästä rannasta panis kiinni ja sitten... Mitenkäs sä sitten ajatus näkö, on hissattu niin tätä vielä paukutella? En tiedä. Nyt on oikeastaan alkaa jo monta. No meinaatko niin kuin minä etsitte valmiitte sinne tasaan? No se vois, minä en kokonaan kuin tämän alueen ehkin kittoon sitten. Minä en oppa kokonaan. Siihen jäpi vähän semmoinen paha. Ei se haittunut. Ja kyllä minä suon sitä sen jälkeenkin vielä alaspäin tässä. Niin. Se on tehtävä ennen sitä paakkalaa. Niin. Lähdetään vai tuskaksi? Tuskissa. No pitäisikö sitä vielä oikaista sitä levyä? Se on niinku tieltä päin, se on melkein puoli senttiä ilmassa. No. Näkyy reikä siitä. Olet se. Tätään tehdä tuota. Jos saisi aika suoraa. Oikaisu tää. Olet se. Tämä kiesteellisellä tulee hieno kone, millä me oikasit. Eipä se on näytä. Pitkän kehittely. Se olisi luin olisi aika lähellä. Nyt jos sen tuosta keskeltä, niin luin. Silloin olisi aika hyvin. Ops. Nyt. No ei liian lyhyt keppi. Tieltä paistaa päivä, paistaa tiellä. Paista päivä helli helli. Ihmisille jokaiselle paista päivä ihmissydämiin. Äiti lastaa rakastain ainoastaan. Helli helle paista päivä. Entä jos minä pitelen näin sitä? Ei tieltä ainakaan paista. Kyllä se nyt on aika hyvin, on se koko L-muoto siinä peitossa. Minä pitelen tästä. Onnistuuko niin hyvin kuin mitä onnistui se iskari? Vaikka sitten sen tämpeistä katastuksesta lähtee. Pian. Sanoit varmaan vielä, että on hyvin. Hetkinen, no Janne oli tuona, ei nyt niin kommentti. Etuiskarikulma rupeaa kanssa siitä vähän menemään. Elektrisiitti.
Niin. Pallaan leikurit. Tää on vielä tuota tuonne jakkara, niin mä yllän. Voivaten kuin äiti lastaan rakastaen ainoastaan. Helle, helle, päästä päivä ihmissydämiin. Ohuttahan se on tuo kattopeili. On se, mutta siellä alla on se peili. Tuloko tätä miten kipiinneepiä? Tää? Täältä nyt ei periaatteessa pitäis kipiinnee kai pielle tuu. Pikkusen tulloo vähäs. Pikkusen tulloo kipiin. Tukkaa. Istummin män tulloo. Aijaa, nyt se pitäis pysyä sen. Pitäisikö tähän, onko sulla jotain kangasta, niin pani tänne istumille tulloo. Mä oon Kosulan Kaar S.O.S. Niin! Kumpi on Ust Watchdown Second Team? Oisinko minä Team Homelo vähän? Pelkkään käyttävä hankalassa asennossa painaa tää paa. Että onko se löy tuli. Tulee. Katsotaanpas nyt sitten. No, nyt se on siinä. Paita on aika lämmin. Paitaan palo vähän reikki. Hola, et tsekkiä tuli. Toti. Toti. Onko tuossa vähäsen? Vai onko se täyttänyt sen? On tänne täyttä. Onko tuossa? Tuossa ehkä tuohon pikkusen. Tähän. Niin kyllä. Mulla on tuossa tuo hiomakone, jos haluat sinne. Pitäisikö sitä vähän hioi? No kiitän. Vahimmat reijät. Tulevat sitten. Thank you.
silmillä kahtoo se kummassa. Eikä nyt ei tule ne kipiineen sisään. Vielä kun tätä hitsisit äsken, niin vielä viskas kipinä. Nyt sen pitäisi olla umma. Eiköhän se siitä, kun minä kittoon sen, niin kittuu. No siellä nyt ainakin metaa. Niin. Jämäkkä tuli nyt. Ei se yhtään vielä. Joo, siitä. Pienellä virralla. Joo. Ui! Jälleen kaaras, olisiko sun? Niin. Nyt sinun pitäis... Niin. Nyt sinun pitäis avoimet ojentua minulle, minä itkisin. Mutta en ole tehnyt niitä. Niin. Pitäis tehdä puusta äkkiä. Niin. Itkisin sitten tässä, kun noita... No tietyllä tavalla tämä on, koska se on aika murheellinen näkyy silloin tuota talavella, kun tämä on rutuussa. En minä kyllä näe tuosta... Kyllä se kato, kun siihen kun kitin pannoo pialle, niin kyllä minusta tuntuu, että se on ihan hyvä. Ja tuo ei varmaan tuossa eessä ole. Ei haettomi. Ei sitä muuten pysty korjaamaan, pitää tulla tuo. Niin, kun minun piti, oli pakko leikata sitä vähän pois. Se oli venynä tuo pelti niin paljon, että ei jos mä näin, kun ei jos sana oikaistua sitä. Hieno homma. Ehkä ei kannata siihen enää. Eiköhän mä uskota se. Pitää ruveta tuota paitapaloa. Sen verran tuli vahinko, että paitapalo. Tuohon tuli hole-tsekki. Tuohon tuli reikä, tuli paita. Kaikkea vahinkoa tullut ja lauantai-päivänä vielä yksi irvistelemään tullut. Ten minutes and count. Oh, jos minä olisin sen tuota, minä ensin tuona plastikpatti. Kaksi reittiä tuli. Niinpä tuli. Ai, se on vaarallista. Joo. Siitä se nyt jäähtyy ja se on nyt on niinku tiipiin tuntunut tuo katto. Joo. Hieno homma. Se on vielä monta vuotta. Niin. Tätäkin kaikki sanoi, että tämä pitää romuttaa mulle laitto. Niin, no ei se kyllä viennellyt vielä minne. Niin. Se vaan pitää tulla tuolla hittaasti. Niin, ei sitä ole täysin lausua. Joo. No, kiitämme kovasti. Eikö mitään. Mä rupean iltapäivällä kassoon tuon katon ja se ensi viikolla käyttää katsastuksessa. Mä pitäis, tässä on nimittäin, pohja on viime kesänä laitettu ihan ammattimiesten toimesta, niin. Ei tätä niinku kehtois ihan tuon takia, niin romuuttaa mulle lailla. No ei, sulla on kerta siihen konepelin. On. Ei se nyt ole. Vähän konepelin peseen ja kokkoon tuon sisusta. Joo. Minäpäs vielä panen akun, paloko siitä laakerit? Minä panen akun kokkoon. Akusta laakerit. Niin. Kokkoon. Tällä ei kyllä tämä särkyy tämä. Minä tuon jakoon. Pien pitäisi olla. Tai se on tuo joku, onkohan 9 millin. Varmasta 11. Jospa sen tuo kävi. No. Mulla täällä kymppimi. Tuossa on kymppimi. Käykö kymppimi?
Se se käy. Se on ihan mitenkään tuo. Mä oon niinku... Ei kirri yl. No luukka. Mä kokkelin. Onpa kyllä aika. Nyt sitä varmaan meni laakerit, jos... Ajahan varovasti, kun laakerit on mennä palaan. Sitä varmaan tuo ohi. Oh yeah.